Missäs me ollaan nytten? No me ollaan täällä Torpiksen luontopolulla tässä sienitalon kohdalla. No siinä kerrotaan sienistä ja että mitä ne tekee ravintoketjussa. Me ollaan tämmöisellä kyltillä, jonka 7-9 on tehnyt. Tästä kyltistä löytyy kasveja, mitä täällä metsässä kasvaa. Tuossa takana näkyy teidän tekemä taulu, niin mitä siitä löytyy? Siitä löytyy se jänis ja orava. Tätä luontopolkua on nyt uudistettu tai siirtynyt digiaikaan, niin mitä se tarkoittaa? No sitä on niinku muutettu ja laitettu esimerkiksi uusia tietoja ja parempi luontopolku on tehty. Mitä te olette päässyt tekemään tämän uudistuksen eteen? No mä oon kuvannut pienempien oppilaiden töitä ja sitten me laitettiin ne videoksi, jota pystyy sitten katsoa QR-koodin takaa näistä töistä kännykällä. Me tultiin tänne talvella katsoa eläinten jälkeä, mutta ei me löydettiin kauhean monia. Niin, koska siellä oli niin paljon lunta. Ja sitten me ollaan tutkittu pädillä niin kaikki eläimiä. Oletteko te oppinut tämän projektin myötä jotain uutta? Joo, oon oppinut. Esimerkiksi, että noi sienet niinku hajottaa kaikkea tai noi niinku hajottajia siinä ravintoketjussa. Kaikkea, mitä eläimet syö vaikka ja semmoista. Ja että kuinka painavia ja pitkiä ne on. Ja missä korkeusasteessa siinä perhoset lentää tai linnut? Me ollaan opittu vähän erilaiset kalalajeista ja me ollaan katsottu Wikipediasta tietoja kalakirjoista, niin on sieltä jotain uutta tullut. Olen oppinut, että mitä täällä niin kuin Torpiksessa on ympäristössä, kaikki eläimiä ja kasveja. Mitä täällä oli siis ennen näitä teidän uusia kylttejä? No täällä oli vanhat kyltit. Torpissa on myös tehnyt niitä silloin, mutta mä en tiedä milloin ne on tehty ne vanhat, mutta nyt tuli sitten uudet.